Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin! Elikkäs, viimeksihän tosiaan jäätiin siihen, että löydettiin tää paikka Miffelin kanssa ja sitten saatiin tohon pari kanaa ja sitten saatiin toi kasvimaa sinne. Ja tosiaan nyt olisi sitten tarkoituksena tosta hakee ehkä vähän lisää eläimiä ja sitten pitäisi merkata tää kasvimaa, että missä on niinku viljaa. Ja mutta tää on nyt aika sekalainen vielä. Niin, no siinä oikeastaan on pelkkää, eikö siinä on siidiä pelkästään? Ei oo. Tässä on porkkanaa, on varmaan suurin osa. Sitten on perunaa, tämä rivi, sitten no on loput on viljaa. Niin no täytyy katsoa sitten, kun ne on kasvanut siinä ehkä. Niin. Hei, oliko sulla porkkanaa enää yhtään, vai menikö ne kaikki peltoon? Haluatko? Joo. Tuolla meina noita porsaita, niin käydään hakee. Ne sieltä. Missä on possuja? Tää, jos sä annat mulle, niin mä voin hakea ne. Ja sä voit suojata. Okei. Okay. Ja katsoa sitten tuolla kaukana. Ani, kaksi possua. Niin, käydään nyt hakemaan vaikka tähän jaksoon, niin kokeillaan saada noita eläimiä vähän se. Että saadaan sitten tonne meidän aitaukseen niitä, niin saadaan sitten pikkuhiljaa kaikkea vähän niinku tulee tohon jo pikkuhiljaa kaikkea. Sanotaan yhtä aikaa ja toistetaan asioita. Siis että saadaan, oh no, just tämän takia on hyvä, että sä tulit mukaan. Ne tarvii portaat, jos sä viittit tehdä niille. Joo, mulla on kiveä. Löytti sitten jostain vaan tohon alle. Niin. Tadaa! Niin saadaan noi possut sitten, niin saadaan siitä sitten lihaa jatkossa. Ne on niin hyvä. Sitten se toinenkin possu sieltä. Pikku possu. Hei, anna Miffeli olla. Nyt sä, no niin, tule, täällä on hyvä porkkana. Tule, porkkana. Täällä porkkana, siitä niin. Tule, kierrosilmä. Tai siis, ei toi ole kierrosilmä, vaan päinvastoin. Mikäs se silloin? Kierrosilmä on, kun ne on niinku keskellä, mutta jos ne menee niinku ihan niinku toiseen suuntaan, mikä se sitten? Jaa. Hei, tuus nyt. Helatko sä kiveä vielä siihen veteen? Noin, ja sit vaikka siihen vielä. Tule, possu! Tänne näin. Hakkaatte siitä vähän joo, koska tätä semmonen leveämpi, että se oikeesti... No niin, se ei tykännyt kiviportaista. Mm. Noin, viedään nyt ainakin nää... Missä se meidän tuolla meidän sinne koti? Suuntaan. Niin viedään nämä possut nyt tässä sitten. Hirveä. Tonne. Miffeli periaatteessa voisi ottaa niitä kanoja sieltä, jos sä haluat. Onko sulla siitä? Tai siitähän sitä saa. Niin sä voit ottaa vaikka ne pari kanaa sieltä mukaan, niin saadaan sitten paljon niitä kanojakin. Tylkää. Tehdään sitten tänne oikein kunnon noin aitauksiin kauheat määrät eläimiä. Muna! Hei, possu voi. Joo. Se on maastoutunut. Katsotaan, tuolla on nauhoitukset kaikki, on varmasti päällä. Älkää olko niin hitaita. Mennään tänne näin. Niin, ja nyt on vissiin sitten lauantai-päivä, kun me tosiaan näitä vähän etukäteen jo kuvataan, kun muuten me ei millään keretä, niin nyt vissiin on sitten koulut jo loppunut. Niin, ja todistukset tuliko saa. Hyvät todistukset ja muuta vastaavaa. Ja siellä voi olla monia, joilla ala-aste loppuu, tai voi olla semmoisia, että yläaste loppuu, ja voi olla myös semmoisia, että ammattikoulukin loppuu. Niin. Oikein paljon onnea vaan kaikille semmoisille ihmisille, kenellä nyt menee päätökseen jonkunnäköinen etappi. Niin, ei voi uraksi vielä sanoa koulussa, mutta etappi, niin se on kuitenkin hienoa aina, että pääsee sitten eteenpäin elämässä. Mm. Hui. Ja monellahan se, tai monella, mutta jollainhan voi olla, että sitten otellaan koulusta. Noin, sieltä tuli kana. Että siellä wow, sulla on aika monta. Joo. Pillipiipari, Miffeli. Kanapiipari. Hei, possu, et tule. Oh, se karkasi. Hei, nyt. Ops. Senkin possu, takaisin sieltä. Kuka on antanut lupaa sulle? Noni. Tänne näin. Takaisin. Äkkiä auki. Noin. Yes. Noin. Kanapiipari. Miffeli. Pillipiipari. Niin. Pillipiipari Miffeli. Eks pillipiipari? Mikä? Pillipiipari, niin... Niillä on nyt rottia. Niin. Joo, kyllä. Kato nyt se yksi munia tonne kesken. Joo. No niin. Täytyy tohon sitten, kun saadaan noita...
Ei kannata muuten lähteä pois sieltä porkkana kädessä, muuten toi possu voi vähän kiinnostua ja tullakin joinkata sieltä mukaan. Niin. Mutta hei, mennään käymään nukkumassa nyt, kun sieltä tulee taas yö tänne meidän hienoon majaa. Ihana maja. Joo. Kerros mä nukkuu täällä seinän vieressä. Mitä? Mut lähti katto pois. Oi. No niin, hyvä. Wow. Tuli hienot maisemat. Joo. Hei, ja tuli tosta vedestä tuli mieleen, kun tuossa mietiskelin vettä. Että onko meillä tässä lähellä mitään, niin voitais toi ikuinen vesikin tehdä tohon lähelle. Joo. Niin ei tarvitsisi sitten lähteä erikseen juoksentelemaan. Mä voisin hakea tuolta, vaikka tuolla on aika lähellä paljon vettä, mutta ei se haittaa. Tehdään ihan oma tähän lähelle kans. Elikkä, pitäisikö se tehdä vaikka. Tehdään tohon. Noin, niin. Käydään hakemaan. Oliko sullakin se sanko mukana? Niin jos säkin tuut. Mä en tarpeen röyhtyttää, kahvia juon tällä kertaa. Niin. Jos sä kans otat, niin mua ei tarvitse juosta monta kertaa. Joo, saadaan toi vesi tohon hienosti. Tässä. Joo. Mä lainasin vähän mun kasvimaa. Tuolla olisi kanoja aika paljon, mutta eihän me kanoja enää tarvita. Ei, niitä on tosi paljon. Ja... Katsotaanko... Munia. Olisikohan tässä mitään hitsi? Olisi ollut kiva, että laamatkin olisi ollut. Ai laamat. Niin. Katsotaan vähän, että onko täällä lähellä. Hei, täällä on lampaita. Jes, hyvä. Onko mulla tossa viljaa? Onko sulla valmista viljaa? Joo. Oho. Mä silloin sanoin, että otetaan mukaan. Ai niin on. Mut kun sä sanoit, että se oli liian helppo. Niin kun aloitetaan täältä uudestaan. Niin, mut kyllä sä oot tykötarpeita, kun ollaan kuitenkin jo pelattu aika paljon tätä peliä, niin se ei oo huijaamista. Mä tuon nää lampaat, niin nyt on ainakin sitä hyvä, että ollaan saatu noita possuja tähän jaksoon ja lampaita. Ja joo, niillähän pääseekin jo hyvin alkuun. Melkeinhän tässä sitten onkin jo ensimmäinen jakso, alkaa olla lopuillaan. Ensimmäinen jakso, siis tämä jakso, kolmas jakso. Tai kolmashan tää nyt vissiin on. Kolmas jakso uudessa. Joo, uusi uudessa, alku, mutta vanha jatkuu. Niin, uusi tontti, kyllä. Mahtuuhan nää. Hei, sä minipossu karkas. Mitä? Oi, ei. Oi, se tuli tänne. Niin, ne on kanakarkas. Eikä, vitsi, nää on niin ärsyttäviä nää. Nyt, no niitä kanoja siellä on ihan sikä. Voi vitsi. Ne tulee kaikki ulos. No joo. Hei, pystytkö mä tuolta? Hei! Pystytkö mä tekemään tolleen? Kattokas lampaat. Sitten ne voi tönästä sen. Niin. Niitten pitäisi, niin se voisi olla helpompi. Voiskohan? Voiko se olla toimi? Noniin, lampaat, katsokaa. Bleh, tässä on ruokaa. Pitääkö mun heilutella näiden sieraimissa? No, sieraimissa. Niin. Tänne näin. No, voin saada kaksi lammasta tonne aitaukseen, sekin on hyvä. Hyvä, noin. Just se ruskea. Just näin. Kyllä, hyvä, kiitos yhteistyöstä. Meppäs lammas, ei kun kana pois siitä. Noin, hyvä. Ai se meni heti väriin. Pinkki lammas. Se on ihana. Tulisikohan toi... No antaa olla, oo siinä vapaudessa sinä lammas. Kyllä ne siellä rupee parittelemaan. Niin. Sulla on sitä viljaa, eikö? Joo. Eikö sä parittelit niitten? Mä parittelin jo niitten. Tehdään sitä parkkanaa. Saisikohan näitä vähän jaettua? Perunaa. Voitais tehdä, että nyt vähän suurennetaan tätä. Niin noin. Ja sitten tehdään toi. Niin. Tähän tehdään toi oviaukko, niin tonne voisi mennä. Mitähän sinne menisi? Jos mä otan kanat sinne, niitä on aika paljon. Niin ne ei puuta, ei halua kanat. Tossa. Noin. Susia! Onko? On. Mutta ei ole luuta. Oho, missä? Täällä. Aa, voi ei. Eikö meillä, ei joku, ei mulla skelejä tarvitse. Ei, mulla on kolme luuta. Onko? Oh. Sä voit saada.
Noin, nyt on kanatto erikseen tossa. Ja tuolla on... Ai niin, yes. Toi pitää niin missä aidata ne on? Täällä. Toi pitää aidata muuten tää... Joo, ettei se ole meidän... Lampaita. Tai ettei tuu niitä jänejussejakaan, niin... Niin nekin syö. Tässä... Mites tota... Oh, seuraaks ne, kun näyttää luuta? En mä tiedä. Ei taida. Eiks niitä saa tonne niinku aitaukseen? Ei mun mielestä. Ai ei. Eli siis mä annan niille vaan eka luuta. Anna niin paljon kuin se ottaa. Ei. Eikö se ollut lihaa? Ei kun luulla ne kesyyntyy, mutta lihaa ne syö. Pah! No niin. Se kesyyntyy jo vai? Niin. Eihän kesyyntynyt. Joo. Ei sille tullut kaulapantaa. No niin, se on vielä vihainen, kun siitä tulee savua. Jaks loppu luut? Kiinni tossa. Loppuks sulta jo luu? Joo. No ei se sikkäinen kesyyntyy. Oliko se muka silleen? Oli, oli. Okei. Okay. No, mut... Voi voi. Hei, tehdään tälleen. Tehdään tämmönen väliaikainen. Sä ansoitat sen. Joo. Mä ajattelin, että jos mä... Hei, tossa on toinenkin. Niin on. Saisiko niitä mitenkään... Ei, ei, ei. Häh? No joo, tolleenhan sen saa. Niin. Noin. Sori, koira. Oi, älä liian syvälle. Mutta eihän se katoa tuolta sitten. En mä tiedä. Sen näkee sitten. No joo. No pitää muistaa, että täällä on... Otan tehty vaikka vähän tässä. Rupee lässittämään. Kieli ei taity. Voi ei. Otetaan vähän näitä puita pois eestä, niin löytää sen paremmin. Kuitenkin tuota puutakin tarvitaan. Joo. Ja. Hau hau. Mitä ihmettä? Mitä? Miksi lähdetään haukkuun? Hei, sä haluu pois sieltä. Tää on susi. Ei, joku koira. Susi. Susikoira. Susi. Niin otetaan vähän puuta tästä. No. Kyllä ne sudet varmaan siellä näkyy sitten on. Onkohan meillä muuta täällä? Hei, täällä on heppoi. Onko? Oh. Oi, mitä ne syö? Viljaa, eihän. Heinää. Ei, en mä tiedä. Otetaan ne hevosetkin siitä vielä. Mun saada... mielestä niitä ei voi seurattaa. Kyllähän voi. Viljaahan ne syö. Eikä syö. Nyt pitää vaan ratsastaa. Ei ne seuraa mitään. Käännäkö se syö näitä? Ai syö vai? Eikä syö. Syö. Miten niin? Katso, se tästä lähtee yksi ja se syö se. Se hirvistää vaan sinua. Varo. Älä kiusaa. Eikö hevosia saanut mitenkään? Niin meillä ei ole lassoa vaan. Sillä olisi voinut hakea se. Mutta jos sen käsittää, niin lähteekö se sitten kauhean kauas? Näin. Mä en tiedä, mutta... No joo, no mutta täällä hyvä siellä kossu ja tuolla on hevosia, niin tuskin ne katoo sieltä ihan heti. Ja mä ainakin... Mihinkään. Niin, joo. No, nyt saatiin ainakin hyvin. Itse asiassa kohta tuossa rupeaa tulee 15 minuuttia täyteenkin. Tää on kyllä tosi nopea toi 15 minuuttia tässä Minecraft-maailmassa. Että... No. Rauhassa. Mitähän mä nyt... Entäs noin munat tonne, jos sieltä vaikka tulis... Vaikka meillä jo rupeaa aika paljon olemaan, että näitä voisi alkaa säästää sit siihen meidän... Kakkuspesiaali. Siihen mennessä olisi kyllä kiva, jos se linna saisi valmiiksi. Wow. Mä en tiedä, voisi ehkä tehdä silleen, että kun mä käyn varmaan kaivamassa tuolla maan alla, niin saa kiveä sitten, niin linnan noi tota... Voitaisiin katsoa Miffelin kanssa silleen, että me ei nauhoiteta, niin katsotaan tähän mittaillaan vähän se, että miten ne tulee noi... Noi muurit tähän ympärille, niin sitä me voitaisiin tehdä, että me tyyliin yksi kerros laitetaan niitä ja sitten me voidaan vaikka pelissä niin korentaa, siis tehdä korkeammaksi niitä, niin tota, sit se ei varmaan ole niin paha, tuskin te pahastutte siitä. Eli pelkästään niin kun tehdään semmoinen pohjapiirros. Joo, pohjapiirros tästä, että tää on about keskellä ja sit vaan pitää katsoa se, että mikä se korkeus on. Joo, se voisi ollakin. Me vaan tarvitaan ihan sikana kiveä. Tosi paljon.
Mut aletaanko me heti niinku tekee sellaista siistiä kiveä vai tehdäänkö me mukulasta? Aa, niin se on kyllä aikamoinen homma sulattaa se. Niin on. No mut sitäkin me voidaan kyllä tossa off-kamerana sitten tehdä. Mut tulis kerralla kuntoon. Mikä? Jostakin siististä kivestä. Niin olisi. Kyllä me voitais se ehkä tehdä siististä kivestä. Se voisi olla parempi. Se tulee yö. Mennään sitten tuonne katolle, niin voidaan tää jakso lopetella. Tää menee tosi nopeasti. Nämä jaksot. Mennään perinteisesti tänne katolle lopettelemaan. Mutta me saatiin, niin kuin tuo näette, siellä on lampaita, siellä on possuja. Uhuu, ja yksi possu on tuolla, ei kun lammas on Miffelin viljelyksillä. Siihen pitää tehdä seuraavaksi aita. Joo, pitää tehdä. Tuolla on se koira tai susi. Mä katson väärään suuntaan. Niin joo. Taas jatketaan tätä eteenpäin sitten huomenna uudessa jaksossa. Mm-hmm. Katsotaan sitten, että varmaan siinä tehdään ainakin nuo aidat tuohon kasvimaahan. Joo. Ja mitä muuta nyt tehdäänkään. Se näkyy sitten, mutta joo, oikein paljon kiitoksia, kun katsoitte tänne asti. Jos tykkäsitte, pistäkää sitä peukkuu ylöspäin. Ja mun nimi on Mussu, ja tässä mun vieressä kautta viereisellä kanavalla on Miffeli. Ja tää on Minecraft Survival pelisarja. Ja me, hei, niin, tähän äkkiä vielä loppuun. Muistakaa tuolla, mä pistän tonne loppuun sitten, kun tulee toi outro. Miksi mä näytän tonne? Mä en tiedä, missä mä oon tuossa kamerassa, mutta anyway, niin mä pistän Miffelin kanavan ja Miffelin videon sitten kanssa siihen viereen, niin käykää tsekkaamassa myös Miffelin kanavalta sitten se, tää jakso, eli näkee sitten se Miffelin näkökulmasta, kun me nyt tehdään sitten, että nauhoitellaan niitä silleen. Mutta käykää katsoa se, ja mennään huomenna sosiaalisesti. Moi moi! Moikka!